No niin, tekö olitte tämä maatalon isäntä? Joo. Jaa, vai semmoista. Oliko teillä sitä ternimaitoa myytävänä? Joo. Niin justiin. Minulla tuossa sattuisi vähän se olemaan ylimääräistä matkassa, niin paljonko teiltä irtoaa sitä, että pääsee 200. 200 litraa, niin justiin joo. Ja minulla kärri tuossa onkin kyyvissä, niin saadaanko menee käydä nostettua kyytiin sinne, niin paljonko sillä on hintaa sillä 200 litralla? No, semmoista 2 tonnia. 2 tonnia, oi että, se on kyllä aika kallista. Mahtaakohan minulta sukaveresta nyt niin paljon löytyä kuitenkaan, joo. No ainahan minulla nyt ternimaitoa vasten sen verran rahaa on, että saan sitten koko suvulle tehdä uunijuustot ja sellaiset jouluherkut siitä sitten. Kyllähän sitä voi sitten laittaa vaikka kakkutaikinaakin, jos haluaa. Sitten se on hyvinkin hyvä. Joo. Mitenkäs mennäänkö me nostelemaan ne maidot kyytiin, jos minä tästä nyt teille annan sen 2 tonnia tuossa aina taskussa, sen verran pitää olla matkassa. Joo, kyllä. Kyllä. No mutta ei mitään, kiitoksia. Lähdetäänhän nostelemaan kyytiin ne maidot tuosta. Sitten, joo.